sitten viimein. Tervetuloa vaan perään. Tulkaa vaan. Tuolta te just äsken luitte. Ja tähän mä aina kun tuun kotiin, niin laitan mun avaimet, karhut, mitä mä oon saanut Maijalta. Ne on tuomassa mulle hyvää onnea. Ja täällä on mun kaikki pipot ja hatut ja semmoset villasukat. Ja no tosiaan takit on tässä ja... Mä muuten vihaan tätä kaappia tässä. Tää on ihan kamala. Mut sielläkin on takkeja. Tää on vaan niin kuitenkin ruma. Mä oon laittanut perhosia. Eteisestä päästään tähän tämmöiseen välitilaan. Tässä mä yleensä aina pesen mun hampaat. Tossa on mun haalari. Tää on ihan kiva tää Muumilaakson kartta tässä. Olisinpa siellä muumina. Tuolla on vessa, mutta ei mennä heti vessaan, koska vähän... Sitten me ollaan nyt mun keittiössä. Joo. Tää on aika mainitsin se asunnon. Tää on ihan mahtava tää ankka. Mä löysin tän kirpparilta, kun oli Annin kanssa. Ja mä en ostanut sitä ekalla kerralla, mutta sitten mua jäi se harmittaa. Niin sit kun mentiin toisen kerran, niin se oli siellä vielä. Siellä on mun haalarimerkkejä. Tässä on mun ruokapöytä. Näkyykö mun pipparit? Ei. Seuraavasta istumisesta menee hajalle. Onneksi on käsityöopiskelija, niin voisin korjata ihan helposti. Eli tässä on itse asiassa mitä mä oon tuolla koulussa tehnyt. Tämmönen... Tää on maantiejyrä. Mä en tiedä miksi mä halusin tehdä tän, kun siellä olisi ollut semmosia hienojakin vaihtoehtoja, vaikka toi lentokone ja silleen. Minä tein maantiejyrän. Muumia. Haisuli karkaamassa poliisi mestarilta. Minä ja Anni ollaan tänään fuksiaisia menossa pitämään, tai siis yhtä ryhmää. Miten se selittää? Ryhmävetäjiksi. Me ollaan ryhmä 5 ohjaamassa, niin me tehtiin tää ihan superhieno kyltti tänään koulussa. Ja olympialaiset on siis teemana näissä. Täällä on kaikki mun vaatteet, joita mä haluan tuunata. Sellainen ikuisuusurakka, sinne vaan koko ajan tulee lisää ja lisää. Tässä on mun jääkaappi. Tähän mä oon kerännyt kaikkia valokuvia ja semmosia kaikkia kivoja näitä, mitä nää on, magneetteja. Joo. Tää on mun lapsuuden kotoa tää magneetti. Niin sitten kun mä muutin tänne, niin sit mä ostin itselleni uuden. Joo. Siinä on hauska teekannu, tämmönen pikkutalo. Mikään paikka ei ois mun koti, ellei siellä ois Iines. Tässä on mun suola- ja pippurisirottimet. Tää on niin hauska. Iineksen vieressä on tällainen taulu, jonka mä löysin tuolta ratakirpparilta. Se oli silleen ilmaiseksi. Ja itse asiassa tää taulu täällä oli myös täältä ilmaiseksi. Nää on aika kivoja. Tässä on mulle aterimet ja mä haluan näyttää nää, koska nää on siis tosi söpöjä tämmösiä kukkakuvioisia. Nää ei oo samanlaisia keskenään, mutta se on mun mielestä kiva. Täällä on mun kaikki tämmöset. Ja tässä on mun muumi, tää vedenkeiti. Se on ihana. Tai läheisten pizzeroista niinku menut. Nämä on hieno sisustuselementti ja myös aika kätevä. Kahvinkeitin. Äiti osti sen mulle tänne, vaikka mä en ite juo niin paljon kahvia. Mutta se ei halua tulla tänne, ellei se saa kahvia. Saman kerran käynyt. Ja täällä on mun astioita. Nää on mun ihan lempi viinilasit. Mulla olisi viiniäkin nyt. Täällä on sit mun ruokia. No tuolla ei oo mitään. Tässä on resymattoja. Nää on samat resymatot, mitä mulla on ollut mun kaikissa huoneissa. Ja tää on ollut joskus mun seinällä. Itse asiassa se kuva on tässä. Tossa. TB. Siinä oli. No tossa näkyy itse asiassa mun Helsingin kämppä, niin siinäkin näkyy noin matot. Joo. Tässä on mun huone. Tai niinku mun makuuhuone. Joo. No, mennäänpä heti tärkeimpään. Sängyllä. Täällä kaikki se taika tapahtuu. Elikkä ei tällä hetkellä oikeastaan paljon mitään. Naali McNally on tullut tänne mun kanssa. Ja oikeastaan viime yönä, niin me kudlattiin ihan kunnolla koko viime yö. No vähän itki yksinäisyyttä. Noin, ja sitten tässä on mun pönttöuuni. Tää on aika tosi tunnelmallinen, kun sinne laittaa tulta ja tää on mulla sähkölämmitys täällä, niin on vähän niinku pakko lämmittää puilla, kun muuten käy aika kalliiksi. Nää kaapit tässä
on mun enon tilaamat joskus 50 vuotta sitten. Siis niinku mittatilauksesta joltain puusekalta. On aika kivat. Nämä barbit on siis mun lapsuudesta. Ja silloin kun mä tein muuttoa tänne Raumalle, niin mä löysin ne Vintiltä vaan alasti. Ja sitten mun piti tähän muuttoon, mutta sitten mä käytin tunnin, kun mä puin niille kaikille vaatteet ja harjasin niiden hiukset ja silleen. Sitten mä jätin ne sinne Vintille puoleksi vuodeksi, mutta sitten mä toin ne kuitenkin tänne mun mukana, kun mä mietin, että miksi mä jätin ne sinne kylmään. Täällä mulla olisi ihan hirveästi lisää vaatteita. Arva mikä tää on. Ei, se ei toimi enää. Se vielä toimi viime viikolla. Ja joskus joku oli mulle se, että onko tuo joku vibraattori. Mä sanoin, että ei, vaan glitteriimuri. Senkin typerys. Ja sitten mun tulee vaan nukkikotiin kaikkia niinku astioita. Ja muumimamma. Ja sitten täällä on mun pehmoleluja. Tossa näkyy kuva mun kaikista vanhoista pehmoleluista. Tää on kun on tämmönen Toy Story moment, kun ne on vaan niinku vähitellen erkaantunut toisistaan. Tässä itse asiassa mun vanha koulupaita. Silloin kun mä pääsin tänne kouluun, niin äiti antoi tän mulle. Oli se, että onneksi olkoon. Mä haluaisin tää itse asiassa teetättää sille niinku, tai että tää olisi taulun sisällä, mutta en ole vielä saanut aikaiseksi. Tässä on mun radio. Järviradio on ihan best. Tässä on mun kaikkia chillivaatteet ja semmosia. Lisää muumijuttuja ja... Noin. Mä aina välillä laitan tää yöllä päälle. Ja katon näitä mun leluja vaan. Yöllä. Sitten tässä on mun työpöytä. Jos mä haluan pelaa Minecraftia, niin mä vaan nostan mun tietokoneen tästä sivusta tai mun näytön ja painosta. Siinä mä alan niitä ja joo. Hyviä YouTube-videoita on muuten tulossa Minecraftin parissa. Heti kun vaan saisin kuvattuja tälleen. Sitten tässä ollaan mun lempinurkkauksessa, eli mun vaatteiden luona. Tän mä ostin tän Vaateräkin torista. Tässä on muuten mun posliinikukka. Tää on vissiin 30 vuotta vanha. Tää oli ihan mahdotonta. Tää kesällä oli kasvanut siis niin paljon, että se oli mennyt tolleen mun verhon sisään. Se oli ihan outo juttu. Mä tein tähän mun verhon reijää, että mä sain sen sieltä ehjänä. Mutta sitä reikää ei näy. Elikkä mission accomplished. Tuolla on taulu ja sen mä oon kanssa ostanut Ratakirpparilta. Maksoi kai 30. Ja mun mielestä on tosi mielenkiintoinen. Toinen taulu. Etkö sä Natalia ollut silloin, kun me ostettiin tää? Joo. Ja niin täällä näkee, että täällä takana on siis joku maalaus ollut. Ja tää on tosi harmi, koska siis tää olisi ollut tosi hieno. Mutta on 2 €. Very cheap. Nojatuolit. Ja tossa on metsävä sohva niihin. Nääkin mä ostin Ratakirpparilta, maksoi 50 €. Multiköynnös, jonka mä ostin mun juhlarahoilla. Se on ollut aika pitkään mulla jo. Käännän tän ja sitten mä meikkaan tän peilin eessä. Ja tää on aika kamala juttu, kun tää peili on siis mun kämpän isoin peili. Se on vähän perseestä aina katsoa mun outfitit tästä, mut kyllä kun tässä vähän näkee kaikki. Tässä on mun basiliko. It's very huge. Ja tänne tullaan. No toi on niinku kaunistautumisnurkka, mutta tää on mun laittautumisnurkka, koska tässä mä säilytän kaikki mun korut, niin sit mä laitan ne tässä päälle. Ja tossa on mun tarotkortit ja kaikkea muuta kivaa. Esimerkiksi muotojakkakokoelma. Mä tein joskus tämmösen paremman videon, missä mä esittelen nää tosi yksityiskohtaisesti. Nimittäin täälläkin on vaikka ja mitä. Tässä on mun kaikki vanhat päiväkirjat. Niitä on aika paljon. 2 vuoden päästä niitä on vielä enemmän. Harlekiini-kirjoja, eli semmosia seksinovelleja. Mä huomasin vaan tori.fiissä, että joku möi semmoista isoa kassillista 20. Se antoi sen kassin mulle ja mä annoin sille setelin. Niin sit se on vaan se, että siis mä oon aina miettinyt, että ketkä ihmiset näitä lukee. Mä olin vaan se, että teikö se nää mukaan sun? Niin se oli vissiin sen niinku tädin kuolinpesästä vaan möi ne mulle. Mut vähän tuli sheimattu olo. Se on aivan ihana. Älä uhmaa kohtaloa. Tumma hehku amorin armoilla. Kohtalo koskosinta. Sydän panttivangiksi. Hei, kattokaa muuten, mä löysin ihan sikkaa hienot kengät kirpparilta. Mutta nää
hajoo käsiin. Tai jalkoihin. Hetkinen, tässä on kyllä isompi peili kuin toi peili. Mä just meinasin, että se on varmaan pienin peili, mitä sulla täältä kämpästä. Peilikaapissakin peilit. Totta, ne valehtelee. Itse asiassa mun uuninkin on peili. Tässä mä en kyllä ikinä käy kattoo mun fittejä. Hyvältä näyttää. Tässä on sitten mun tämmönen nää on rikki kanssa, mitä pitäisi korjata. Tässä on sitten kuvia mun mummista ja äitistä ja mummosta ja mun leilatädistä ja ukista ja osa ei ole enää tässä maailmassa, niin onpa kiva, että ne on siinä seinällä. Tässä mä oon kuivattanut kukkia. Tuo ylhäällä tuolla, toi on minkä mä oon joskus itse intuition mukaan. Noin. Mä oon vaan tehnyt sen. Mä näin yhdessä vaiheessa tosi paljon painajaisen ja mä halusin tehdä sille itselleni unisieppari, mutta ei se auttanut. Sitten mä tajusin, että oikea painajainen on vaan tää elämä, eikä ne mun unet. Niin mä tein tämänkin unisieppariksi, mutta ei sekään auttanut. Ei ne olekaan unisieppareita, mutta mä tein ne, että ne ois. Mikä on unisiepparin määritelmä? No siinä pitää olla se kolmista se verkko ja sit siinä on se reikä keskellä, mistä pääsee hyvät tuonet läpi ja ne pahat tuonet jää siihen verkkoon. No ihmettä ei oo toiminut. Tää on niin nätti tämä taulu. Tää on ihan siis, tääkin on Ratakirpparilta, siis melkein kaikki mun taulut on Ratakirpparilta, mutta joo, tää on niin ihana. Rakastan tälleen Suomen järvimaisemaa. Niin kiva. Ja sit kun mun sänky on tässä vastapäätä, aina kun mä menen nukkuun, niin mä voin tuijottaa vaan Näkyykö nyt mun pikkarit? Niin. Kans tämmönen järvimaisema-kuva. Selitäänkö mä siitä peilijuttusta? Selitä, se on hieno. Nämä on tarkoituksella tällaisen vastakkain, koska en tiedä, ootteko kuullut, mutta peilejä ei saisi laittaa vastakkain, koska sitten niiden välillä tulee joku semmoinen portaali, josta voi vaikka ketkä henget tulla sisään. Mutta mä ajattelin, että tässä on nyt tällainen järvimaisema portaali, niin on kiva mennä nukkumaan, kun on semmoisessa rauhallisessa ja tyynessä. Tää lattia on tosi surullinen oikeesti, kun tää on niin ruma. Ja vielä se, että mä sain tietää mun vuokraantajalta, että tässä olisi semmonen vanha lankkulattia tänne alla. Mä oon oikeesti halunnut kuvata tätä videoa ihan mega pitkään, että mä oon jo vuoden asunut täällä Raumalla opiskelujen takia. Mutta mä oon niin paljon niinku sisustunut ja tälleen, että mä oon halunnut, että tää näyttää mun kodilta, että mä sain tän videon kuvattua. Sitten voidaan mennä vessaan. Vessaan pääsee täältä. Tuohon mä oon laittanut kans näitä kukkia, kun en mä tiedä, tää on vähän ehkä keskeeräinen. Jos tähän saisi ryijy, niin se olisi kyllä kiva. Ja tässäkin olisi kiva matto olla. Mutta tää puolestaan on niin kuin mun kämpän ainoa paikka tuo eteisen lisäksi, missä on tämmönen hieno puinen lattia. Niin sitä haluan peittää. Täällä on vessa. No ei täällä ole ehkä ihan hirveästi esitettävää. Tässä on jotain meemejä, mitä mä oon tulostanut. Ei katsota niitä niin paljon. Sitten mä inhoan siis niinku valkoisia seiniä tai että ne on ihan megatylliset, niin mä oon laittanut tohon tommosen, että tää olisi vähän kivempi. Sanaristikoita, että kun kaverit käy, niin ne voi tehdä. Ja sitten tässä mulla on kanssa näitä muumihahmoja. Nää on aika kivoja. Tässä on kanssa Haisuli menossa ryöstää tätä rikasta tätiä, mutta siinä on poliisimestarit vierellä, niin ei se ehkä tai onnistu. Tää on jotenkin tälleen oma kolkka täällä. Tää on tosi kiva. Mutta mikä mua ärsyttää, niin tän suihkun pitäisi olla niinku tässä kohtaa. Niin tuntuisi, että se tila olisi tullut eniten hyötykäytettyä. Mutta itse asiassa, niin no joo, tässä on vähän isommat peilit. Ja jos mä haluan nähdä oikeesti mun fitin, niin mun pitää tulla tänne seisoo ja kattoo. Mutta kun nyttenkin tää lattia on märkä suihkuttelusta. Sitten tässä on mun hiirileidi. Tää on ihan sikaa hauska. Tästä on kunnon storytime nimittäin. Täällä on muuten mun koulussa tekemä tämmönen valo. Se on tälleen vanhoja negatiivifilmejä ja sitten joo, siellä on valo. Ja se on ihan sitä varten, että mulla on niinku yövalo, että silloin kun mä tuun yöllä tänne, niin mun ei tarvii laittaa tätä. Mutta tällainen mun kämppä oli. Olipa mukava kun kävit. Oot aina tervetullut uudestaan. Mutta joo, mä voin saattaa sut tänne eteen sen.
Kestää. Näkyykö Anni taustalla? En mä tiedä. Mä oon pissaan.